Middle of Nowhere Ite-taidepuisto avaa kesällä 2025 uuden näyttelynsä Midle Ite Vol 2. Näyttely on häkellyttävän laaja ja täynnä yllätyksiä. Mukana on 29 itseoppinutta taiteilijaa ja esillä on yhteensä lähes 100 teosta ja installaatiota. Omaperäiset ja kekseliäät teokset on valmistettu puusta, kivestä, metallista ja erilaisista kierrätysmateriaaleista. Näyttely rakentuu entisen kauppapuutarhan raunioille, sitä ympäröivään metsään sekä pieneen päärakennukseen. Ulkona kiertävä noin 700 metrin pituinen reitti kuljettaa kävijän erilaisten ympäristöjen läpi, joissa taide ja luonto kietoutuvat yhteen yllättävällä tavalla. Sisätiloissa on esillä muun muassa vuoden 2025 Ite-taiteilija Markku Sarastomon teoksia. Middle of Nowhere taidepuisto sijaitsee idyllisessä Kaukasten kylässä Hyvinkäällä. Puiston perustivat 2 nuoruuden ystävää, jotka halusivat tehdä yhdessä jotain erilaista ja innostuivat Ite-taiteesta. He ostivat vuonna 2022 vanhan hylätyn kauppapuutarhan kiinteistön ja alkoivat rakentaa taidepuistoa kierrätysmateriaaleja hyödyntäen. Puisto avautui yleisölle ensimmäisen kerran kesällä 2024, jolloin näyttelyssä vieraili yli 5000 kävijää. Samana vuonna Middle of Nowhere taidepuistolle myönnettiin Hyvinkään taidepalkinto tunnustuksena merkittävästä taiteellisesta saavutuksesta. Midle Ite Vol 2 ei ole vain taidenäyttely. Se on elämyksellinen seikkailu koko perheelle. Tervetuloa kokemaan, ihmettelemään ja inspiroitumaan. Näyttely on avoinna 25.6.–7.9.2025. Keskiviikosta sunnuntaihin. Nähdään kesällä Hyvinkäällä. Mihin suuntaan tätä pitää oikein pyörittää, että nämä renkaat kääntyy? Ei nämä renkaat käänny. Väännä nyt jonnekin.